No niin, ja vähän se jotain ihan muuta. Eli tiellä ykkösellä Cunninghami. Ja mä pistän tätä tuplanopeudella, että tää ehtii kaikki tulee. Eli joo. Nyt on kaikki addonit sun muut päällä ja tosissaan niin nyt tää on tässä mun kuvakulmassa. Tää on kämppi vodka. Eli käy yksi näitä, mitä ykkös-kolmas tie tulee paljon. Ja joku hullu yrittää tuot kesket läpi, että tota ei todellakaan kannata tehdä. Yritän sanoa tuolle medium ykköselle, että tu takaisin ihmeessä. Mutta ei se nyt sitten suostu tulemaan. Tää on minun ja Kaljapajonin, eli Beerbaron englanniksi, niin niitä peli. Tää ei muuta mikään malan pojas ottelu, mutta ajattelin nyt laittaa tällaisenkin tänne näin. Tässä kentässä, niin tossa mulla on pinokit, eli nää täällä, niin mä en ammu ollenkaan. Jos on puskassa piilossa skutilla, niin älkää hemmetti ampuko, koska se tipahtaa teidän kamoivot ja puskan nolliin ja teet nähdään. Eli älkää vaan ampuko sieltä puskasta. Sen takia mä vaan tähtäilen näitä ja annan muiden hoitaa ampumisen. Minimäppi on tietysti tärkeä tässä näin niin kuin kaikissa ja tää on 5-5, eli ihan kenen tahansa ajattelu vielä. Noin noin mitä mä näen. Tuo itse asiassa toi life tractor tuo sai ton. Ja nyt kun satuin ampumaan, niin oli pakko peluttaa takaisin, koska mä en tiedä onko mun nähty vai ei. Mulla ei vielä ole sixth senseä, eli kuudetta aistia tällä kaverilla. Joku ampu viereen, nyt lähdetään pois. Vihollisen jengissä on kaksi kovaa jannua, meillä on kolme, joten tämä pitäisi olla voitto. Ja tuossa otan tuplanopeudella, koska tätä nyt ei hullukaan jaksa katsoa muuta. Kato, joku meni meidän taakse. Tähtäys ja nappi pohjaa. Tää on hyvä tää Hispano tykki tässä vehkeessä. Tossa tää T1 on mun kompan johtotankki, eli toi aika usein kun on esimerkiksi kutosen kompassa on KV1S täynnä. Yksi vitosen aitti ja mä oon T1 Cunninghamilla, niin mun on helpompi johtaa, kun mä pelaan tällaista kuin Hellcatia. Sama kasin kompassa, niin jos mä johdan, niin mä pelaan Cunninghamilla. En yleensä johda, mutta joskus saatan sitäkin tehdä. Täällä me lähdettiin vähän sen kanto kieltämään ja nyt näkyy, että radioetäisyys loppu. Aina puskaan piiloon, odottaa, että binokit tulee päälle ja sen jälkeen vasta jatketaan matkaa. Se on tää idea tässä hommassa. Ja tuossa mun on pakko pitää kaksinkertaisella vauhdilla, koska bandikami pystyy nauttamaan ilmaisversiona vain 10 minuuttia kerralla. Vihollinen. Nappipohjaa. Nyt näyttää vähän pahalta. Mutta se ei ole yllätys. Yritän tässä nämä periaatteessa saada niin, tuon näkyviin vastaan. Mä oletan, että noin kaksi Blitzkrieg ja Old Wobble niin kiertäisi vastaajoukoista, mutta näin ei tapahdu. Kas taas. Siinä näkyy muuten nuo efficiency sun muut, eli huomaa, että mä en ole mikään paras pelaaja. Vasta 8000 peliä alla. Ja pikkuhiljaa menossa kohti sinistä effiä. Siellä mä yleisesti nykyään suht usein pelaan, mutta tuossa kun siinä näkyy noin, kun tää laskee nämä kaikki ihan kun on aloittanut koko peli ja muut. Kaljapajoni on pikkasen meikäläistä parempi. Vihollisjoukkueessa on kaksi kovaa pelaajaa. Sininen on yleensä kova pelaaja, vihreä on kohtuu hyvä pelaaja, keltainen keskiverto, punainen on huono. Mutta tosissaan tuolla on noita vasta pelin aloittaneita, mille oikeastaan ottelut juurikaan, niin ei oikein voi sanoa mitään. Eli tuossa näkyy niin kun ottaa vaikka mun tuossa noin, niin T1, se on se mun tankki, jolla pelaan 8K, tarkoittaa 8000 peliä noin suunnilleen. Sitten efficiency ratingi on siis seuraavana ja voittoprosentti viimeisenä. Vastustaja. Sanoin Kaljopalvelulle, että kohta ammutaan, mutta se ei ollutkaan vielä ihan asemissa. Ja en ampunut ihan täyttä laidallista saman tien ja äkkiä pois. 9.11. Miltä sun näyttää? Eli tuo yläkulmas mulla näkyy tuolla noin, että mitä vihollisella on jäljellä, niin mitä on nähty. Tuolla sitten taas on, niin mitä osumia mä itse olen ottanut tuolla vasemmassa alakulmassa. Ja kuolleet tankit näkyy mulla valkoisena. Tää on tällainen meidän klaanin tekemä pieni juttu tähän, näitä on helpompi pelata. En pidä tätä cheittaamisena, koska tässä ei kumminkään näy mitkään permanent trace rate tai mitkään muut tämän tyylistä. Niistä voi olla joskus myöhemmin lisää. Ja
nyt näyttää pahalta. 2-3. Ja niiden parhaat pelaajat jäljellä. Kuten myös meidän, tosin toi Tuk Nako, niin se oli kans hyvä pelaaja. 2 käppää. Nyt toi menee sekaisin toi Alibase Capture, sun muut. Mun normaalisti näkyy ihan vaan sitä, että se kuinka moni käppää ja aika, mutta nyt kun tämän tuplan opetuksen toi sanottu Alibase Capture. Mä lähdin hakemaan scoutit, Kaliopalani saa ampua ne. Se on niinku tää idea. Ja no, siellähän ne on. No, sain defendin tosta. Ja jotain noi chatissa huutelee, mutta ihan kiltesti tää ottelu on mennyt. Toivottavasti tässä liittää aika tohon niin kun. Mut joo, tällainen siis Cunninghamilla piti ottaa 1 kappale. Tarkoitus on tossa saada tälle vielä hyvä miehistö ja muu tällainen aikaiseksi, jotta pystyy sitten, kun jos tulee 7-7 joskus, niin toi lakulla Cunninghamilla on hyvä miehistö. Ja täällä on joskus ihan kiva pelata. Seal Clubbing, niin sanotusti. Kaljapajan enää hengissä. Ja enää 1 vastustaja. Ja se on siinä. Voitto. Kaljapajan veti Topkanin. Mä vedin spottidamakin aika hyvin. Hyvä ottelu Cunninghamilla, mutta mitä voi odottaakaan. Eipä tässä muuta. Seuraavaksi, seuraavaan kertaan.